Kiinasta saapu lahja. Siellä lukee, että gift, toi ja arvo on $10. Ja postitettu 7.12. Ja se on tullut maksamaan 55, 57 ja 10 senttiä. Ja Airmail. Ja jotta lahja täyttyy, niin siinä pistetään vain naru ympärille. Niin. Siinähän meillä on lahja. Ja tuli tämmöiseltä henkilöltä kuin Mr. Xingwing Wah. Ja Hong Kongki. Katsotaanpa mitä sieltä tulee. Tällainenhän sieltä sitten kuoriutuu. Beofang. Portable. Two-way radio. VHF, UHF. Ultra Compact Dual Radio Transfer. Sitten Band Conversion. Ja High Lithiumi. Tää tulee nyt tämmönen unboxausvideo. Malli on tosiaankin UVR3 Mark 2. Ja väri on keltainen. Tästä täältä löytyy. Ensimmäiseksi tulee ohjekirjaa. Siinä on itse radio. Radio. Tämmönen on toiselta puolelta. Pöytälaturi. Akulle näyttää olevan. Siellä tuli itse akku. Varmaan käy sit kuulemma. Noita nokialaisen joku akku käy. Kaulanauha. Korvanappi. Handsfree. Ja eurooppalainen laturikin vielä. Ei tarvitse mitään muuntimia hommaa. Ja tässä täällä lukee. Ei täällä lue mitään. Täällä lukee inputtina 100, 240, 50-60 ohmia. Täällä tuota hertsiä ja ulos antaa 5 volttia 1000 amperituntia. Sitten on yöklipsi ja antenni. Antenni oli tomma. Ihan pätevän näköinen laite. Katsotaan, onko se saadaan kasattua, mitä sieltä kuuluu. Ja nyt saatiin sitten lopuksi vielä laite käyttö valmiiksi. Sinne on ohjelmoitu nyt tämä paikallinen toistin tästä 434925, jossa on toistin erotuksena toi -2 MHz, kun tuosta painetaan TX päälle, niin näyttää sitä. En kuitenkaan piipannut sitä auki nyt se toistin, eli se jäi sinne vaan. Tämä muuten näyttää ihan hyvältä. Tässä on kaiken näköisiä toimintoja. Täällä on muun muassa taskulampunkin tästä sai jostakin päälle. En muista mistä. Tosta ryppäs kaskulamppu sytty. Tämmönenkin siitä löytyy. Tätä kun paino pitkään, niin täältä aukesi sitten radio. Mä olen kyllä sovittanut sitä, mutta valitettavasti se ei tahdo onnistua. Sillä nyt kuuluu ihan hyvä ääni sitten jo. En tiedä, toimiiko sitten samaan aikaan. Muu ratio, kun on tää radio päällä, niin toimiiko toi sitten tuolta, hyppääkö se sitten päälle. Hetkinen, hyvät herrat, mistä olette saaneet? Radio sammuu myöskin tuolta sitten vierestä. Siellä pyörii tuon mainokset. Takapuolella sitten on tämmönen, pistin ton kiinni tuon vyölimpun tuohon noin. Ja tässä on sitten näppäinlukko tuolle tälle pyörivälle, niin painetaan alas se. Ja antenni on ihan tämmönen pieni, 2,70 m. Vissiin kuulemma ihan hyvin vireessä, että ei siinä sen kummempaa tarvita. Tämmönen hieno laite sieltä Kiinasta tuli. Tämän hinta on euroissa joku 39 euroa taitaa olla. Aika lähellä se dollarin kurssin mukaan, kun se tulee sieltä. Ei kauhean kallis edes. Kannattaa näitä tilailla. Ja tuolla näkyy akumittauksen varausvalo. Ja sitten siellä on toi miinuksella on päällä. Mä VT:n tutkinut. Sitten se näkyy funktiokelvan päällä. Nyt se funktio pois. Ja tosta vaihdetaan toi taajuus. Tuleeko 2 metrillä vai onko 70 sentin puolella. Ja menusta löytyy sitten 17 eri menuvaihtoehtoa. Ja volyymesta täältä sitten säädetään niinku volumen suuruus täällä, että painetaan volumenäppiä ja sitten valitaan tosta. Tämmönen laite.